Tervepä terve vain kaikille. Säilörehun niittoa. Ihan viimeisiä omia peltoja tässä vetää, että tänään kyllä luultavasti tuloa niitettyä. Nurminata on tullut esille ja siellä täällä muutamia Timotein nukkuja. Tuossa sunnuntaina aloitettiin illalla kaatamaan, nyt on keskiviikko, eli tää on niinku 21. kesäkuuta viimeisiä omia ja tuossa tulee vähän semmosia lopettaneen karjatilan nurmia ja muille rehuntekoa, mutta omat alkaa olla voiton puolella. Vähän voikukka ottanut, mutta se pitää ruiskuttaa syysrehunteolle. Vielä on kumminkin toivoa. Voi on ihan katastrofaalinen. Änneläinen ja uusi tuo niittomurskain. Elho Arjovi käytössä. Esitellään sitä sitten jossain välissä vähän sen videoon. Laadullisesti on ihan odotettavissa hyvä nurmisato tavaraa ihan tuloa ja nyt vaan tämä voikukka meinaa vähän. Joissain pelloilla on tänä vuonna meillä ollut, mutta ei mikään katastrofaalinen, kun niitä on yritetty ruiskuttaa ja ruiskutettiinkin keväällä ennaltaehkäisevästi, että on niitä paljon huonompiakin maakunnassa ja tähän on vähän ottanut, ei tämä ainakaan terää tee, että se pölisee nyt. Mutta joo, laitettiin tuommoinen Elho Arjovin 3200. Meillä on semmoinen vanha Tarvin 4032 pelleiltä ja tekniikalta on hyvä, mutta sillä on niitetty. Sattui tuossa Jyväskylän Landmannenilla olemaan tämmöinen vaihtokone. Ja hyvin on pietty, me tähän teräät vaihdettiin ja karhopelteihin vähän koskettiin ja tuki ne sukset muutettiin ylemmäs, mutta jätti liika pitkään sänkeä, niin puotettiin takaisin alemmas ja on rasvattu ja katsottu, tää oli toki rasvattu jo meille tullessaan, mutta yhden kerran on meilläkin ja jokunen 10 hehtaaria takana ja niin. Tarun mukaan tämä pitäisi olla Saarijärven maatalousoppilaitoksen vanhainti ja tai kuinka perää. Suojapelti oli tämä niin kuin hytistä kahtottuna vasemmanpuolinen tuo nostettavani. Kyllä kovaa tavaraa tässä apulanne ja lietteen voimalla. No koiranputket kun saisi niitetty ajallaan. Niin tarun mukaan pitäisi olla se Saarijärven ja maatalousoppilaitokseen ja nuo suojapellit oli vähän kierrossa, niin oli joku käynyt, mutta oijottiin ne. Ne ei enää pitäisi olla ainakaan näyttävästi kierrossa. Ja tää on 11 mallinen, eli riippuu nyt missä vaiheessa vuotta se on valmistettu, mutta se on varmaan nähnyt sen 12-13 rehukesää lyhyellä matematiikalla äkkiä ajateltuna, en tiedä kuinka pahasti meni pieleen, mutta kumminkin noin. On menopaluukone. Tarvis alkoi se olemaan, kun se oli 02 vai 03, niin sillä on niitetty jonkun verran. Mitään piilevää vikaa ei oo, mutta jossain kohtaa se tulee vaan ajankohtaiseksi päivittää, kun tätä niittohommaa on vuosien varrella aina siunaantunut enemmän tai vähemmän. Niin ajatteltiin sitten päivittää ja tuossa oli muutama varten otettava muukin vaihtoehto, mitä oli Elho ja Elho oli toinen ja sitten oli yksi Vernelanti ja semmoisista vähän kyseltiin lisää tietoja, mutta tämä oli varmaan
niinku siistein niistä. Ja olikin. Että tota, otettiin sitten tämä. Tämä on 3,2 metrinen, mutta niittäminen on nopeaa verrattuna paalaamiseen. Sen puolesta ei. Ja jos tulee kriittinen hetki, niin otetaan taaruppi tuolta pihan perältä. Se on huollettuna sen, kun vaan lähti sajamaan ja ruvetaan kahdella päästämään luokoon, niin siinä jo isällä vähän sen rupia hirvittämään, että tuota, niin ehtiikö sitä paalata kuinka nopeaa. Mutta tota joo. Se tuota niin. Tässä on tuo nivelakseli sen verran pitkä. Ja Valtroissa on pitkät nuo nostovarret verrattuna niinku Kase Kormikki-akselille. Mä olisin tää eilen laittanut Kormikin perään, että tuota tällä olisi voinut tuota niin tyttöystävä nostella paaleja ja sitten pelloreunaa. Mutta kappas keppanaa, kun Kormikissa on lyhyemmät nuo nostovarret, niin se nivelakseli on liian pitkä. Ja siihenhän tää ei ollut. Ja ollut akseli ja sitten pitää kahtoa joku vanha akseli ja lyhventää sitä Kormikkiin sopivaksi. Niin laitettiin sitten Kormikkiin vaan nuo takapaalikourat. Ja tänään joko tähän tai yhdelle meidän toiselle pellolle, minkä eilen kaajoin, niin on tulossa Agronikin se rehunäytös, se AMC-paalaaja ja klassireaktori. Ja eilen Agronikin tuossa Facebook-sivullakin vastaat olivat ilmoittaneet, niin kun niillä olisi joku rehukiertue, niin paikkoja ehtivät tästä Etelä-Pohjanmaalta. Ja isä sitten osti tuohon meidän paalaajaa uusia ketjuja tuossa, onko se pari viikkoa takaperin vähän vajaat, niin tuli vaan puhetta uusista paalaajista ja vähän sopivat alustavasti ja nyt sitten eilen sopivat lukkoon päivän, niin tulevat näyttämään, että kumminkin paalaaja vaihto on jossain kohtaa ajankohtainen ja kiinnostaa tuo Agronikin uusi se AMC vai mikä se nyt olikaan. Kyllä ihan, että joo, ja nättiä luokoa tuolla. Välillä tää elho pärskii tuolta reunapellin välistä tavaraa. Mä en tiedä mikä, no justiin niin kuin nyt. Että onko jollain samaa ongelmaa? Kumminkin vauhtia on kokeiltu enemmän ja vähemmän ja kaikkea terät on kondiksessa. Se pärskii tuolta välillä ja sitten tavaraa niin mahdoton, että mikähän on. Nyt on joku 17 niittonopeus. Nyt taas pärskii tuolta. Tuolta sitten. Mä joutuu lähemmäs vetämään. Pitkä puominenhan tämä on, kun on menopaluukone verrattuna entiseen. Nyt yritetään kahtoa joku keskivahto tästä ja sihdata sen mukaan, mut se ei aina ihan onnistu. Voisi joku lietekärry uraa, mitä seurata, mutta kai se vähän levenee tänne päin, että pakosti siinä tuloo sitten lopussa pientä vekslaamista, mutta yritetään paraammin. Vähäsen kun lähtee heinä vihertämään tuo voikukka nousua pintaan, niin sielläkin kun ruiskulla ruuttaa siihen aineet, niin kyllä se kangistuu siitä. Tää kyllä tämän pellon jälkeen tuo niittokone ihan voi leviämisen estämiseksi, niin puhistaa tuo päälly kans. Mulla on hanskat täällä mukana. Lihakarjaa meillä on, niin
pitäisi olla hyvää muonaa niille, että tuota moni on täällä päin nyt vasta aloitellut, joku on jopa saaneet tehtyäkin, jos on iso kökkäparukka ollut, niin tota niin hyvissä ajoin päästiin tekemään ennen kuin on vielä ihan korsiintunut, niin odotettavissa olisi ainakin hyvä ja laadukas sato ja tavaraakin irtoaa, niin tarvitsee aina vaan vähemmän ostaa sitä lisävalkuaista, joka tulee sitten halvemmaksi tuota pitkässä juoksussa, niin on hyvä säilörehua mitä syöttää. Viime vuonna vähän kelit oli mitä oli, niin tota käännetään tämä toisinpäin ihan vaan tälläkin pystyy niittämään, niin tota kelit oli mitä oli ja niin se pääsi vähän korsiintumaan sitten loppupäästä satoa, mutta ihan oli siinä vähän alle suositusarvojen keskimäärin ne tuota D-arvot ja nämä säilärehussa, että nyt pitäisi vähän olla korkeampia tuloksia kuin odotettavissa. Rehunäytteet me otetaan ja voisi joskus jutun niistä tehdä, että minkälaista on tullut vaikka ensimmäiseltä ja toiselta saalta. Katsotaan tätä automaattiohjausta vähän sen. Tää sydämiä, raktorit pitää suhkot suorassa tässä olla. Meillä on se Valtra Connect, että näkee puhelimesta missä raktori menee, polttoaineen kulutusta ynnä muuta. Ja tässä on automaattiohjaus, tää on mun mielestä se kaikista tarkin, oliko kaiketi, mitä Valtaralta saa. Voin muistaa pahasti väärinkin. Tässä on tää perusvalikko. Meillä on niittokoneelle tehty oma profiili. Täällä on muillekin koneille. Täällä on lumilingolle, paalien ajoon, nosteluun, lietevaunulle, kivipykalle, kylvokoneelle, etukuormaus ja maa-ajoprofiili. Ja sitten on joskus ollut noita muitakin, mutta isä jotain möyli, niin niitä poistu. Mutta ihan sillä paaliajoprofiilillakin mun mielestä äestä mä oon vetänyt, kun se on niinku semmonen monitoimiprofiili. Tänne mennään ensin. Tuota eipäs mennytkään tuonne, kun mentiin tänne. Katsotaan, että meillä on tää laskuri päällä. Sitten painetaan täältä. Selataan tuolta, niin kauan tässä on kamera. Polttoaineen kulutusta, ulostokierrokset, paljonko vie tehoa. Äsken oli noita lämpötilat ja polttoainetankin tuota määrä ja urean tuota pinta. Tehdään tänne uusi lohko. Lohko tuota niin tuolta poistetaan tuo eilinen testi, kyllä. Uusi lohko. Tämä on vaikka mä tätä tänne säilytä pelto vaikka niin pidetään sillä ja tuolta ja nyt meillä on se aktiivinen. Laitetaan täältä tää työalueen maalaus. Mennään tänne go, painetaan gousta. Työlinjan leveys 3,15, kone on 3,20 leviä, mutta ei ruveta senttejä hipomaa. Niin tota, kun tää muutama sentin tarkkuudella tekee tätä hommaa, että se ihan sentin tarkkuudella, niin laitetaan, että hyväksy tuolta. Ajolinja tyyppi mutkitteleva. Ja sittenhän toki olisi voinut näyttää täältä. Käännetään tänne raktorin taakse, painetaan työkonetta. Täällä on laitettu, että kone on vedettävä. Etäisyys tästä satelliitista tuon koneeseen noin 4,5 metriä karkeasti. Ajolinjan leveys 3,15. Tämä on 3,2 tämä niittokone. Mutta tämä ei ihan niin kuin sentin tarkkuudella tee, eikä mekään nyt ruveta nuolemaan senttejä. Painetaan alkunäyttöä tuolta ruudukosta. Meillä on täällä peltoniitto.
Että otetaan tää peltoniitto, eli tehdään tälle pellolle omaa tää niittohommeli ja laitetaan go. Ajolinjan leveys 3.15, päällekkäisyyttä ei nyt laiteta, että se menee ihan hyvin noin. Tuolta mutkitteleva, koska tässä voi vähän tulla kaarteitakin pieniä. Vaikka ei pitäisi, mutta se on helpompi niin. Ja painetaan täältä tää nauhoitus päälle. Noin. Mutta toki meidän pitää täältä painaa tämä virtanäppäin pois ja päälle. Ja lisätä tänne tämä automaattinen. Ja työalueen maalaus pitää olla käytössä. Lasketaan niittokone. Lähdetään ajamaan. Piirtää tänne viivaa. Mä en tiedä miten näkyy. Tää viivahommeli pitäisi tehdä mahdollisimman tarkasti. Lähdetään tässä keskellä niin kuin normaalistikin. Viiva se kun piirtyy sinne. Ajetaan normaalisti niin kauan kunnes nostamme niittokoneen. Sitten painamme täältä, että lopetetaan tallennus. Nyt se ottaa noita viivoja 3.15 metrin välein. Se halutaan aina, vaikka tuo pelto jakaa, että joka toinen veto vetää niin kuin niittokoneella vaan, että jää niin kuin aina niittämätön kaistalle niittokoneen levyinen. Se pystytään siten tekemään siihen. Se satelliitti sitä pyörii. Käännettiin niittokone. Tullaan tähän tuota karheelle, mistä on ajettu. Painetaan täältä autonäppäintä. Automaattiohjaus päällä ilmoittaa raptori. Laskemme niittomurskoimen. Raptori. Rattiin emme koske. Niittokone tuo perässä. Emmekä vieläkään koske rattiin. Tästähän uudella tukikauvella saa, kun niitä erilaisia tilan tavoitteita voi valita. Jos on raktorissa automaattiohjaus, niin siitähän saa myös enemmän tukia. Tämä oli tässä valmiina. Sitä ei vielä vuosi sitten tietty, että niitä tukia voisi saada enemmän, jos on automaattiohjaus. Ja tämähän sitten toimii vaikka apulannan levityksessä, niin ajo-opastimen tavoin. Vähän tämä pää tästä oman virheen takia pysähtyy huonoksi. Annetaan auto pois. Rattiinhan ei saa silloin koskia automaattiohjauksen aikana, muuten se heittää heti sen pois. Ja sillä ei mun mielestä voi ajaa, oliko se yli 25. Esimerkiksi maantiellä ikävä kyllä joudut itse pitämään ratista kiinni, mutta täytyy myöntää, että loppuviime aika vähän käytän tuota. Joskus liettejä, jossa vaan tulee piirrettyä sitä viivaa, että mitenkä automaattiohjaus päälle. Viivaa, että mistä on ajettu, että vähän pysyy kartalla. Ja apulannan levityksessähän meillä on ihan tavaa ajo-opastin käytössä. Tällä me ei nyt tänä vuonna ole vielä levitetty. Ja isä on tällä ruiskuttanut automaattiohjauksella, niin tulee tarkasti. Koitetaan semmoinen, että jätetään yksi niittämätön kaistalle seuraavaa ja sitten jätetään tavallaan niin kuin siitä vierestä, miten tää niin kuin onnistuisi. Siellä näitä viivoja näkyy joskus jonkunlaisia, siinä on vähän epätasasta. Kun
kone ylös. Nythän se heittää tämän poiskin tästä näin. Tehdään vaikka niin, että käännetään kone toisinpäin ja käännetään se tuonne ja lähdetäänkin niittämään tästä. Se ajaa tuohon lähimmälle uralle. Näin tähän. Kasketaan kone. Tähän pitäisi jäädä se 3,15 metri suikalle, eli justiin niittokoneen levyinen alue tuota tavallaan väliin, että siitä kun vetää tarkan koneellisen, niin pitäisi justiin tulla sen levyisesti. Nyt siihen jäi se tota hyvin suikalle ja sitä rataa. Tuonne jää ihan pienen pieni hauki, mutta pääpiirteittäin näin. Pidetään tässä pieni esittely tästä. Tää oli se 3200 Arjovi 11 mallinen ja tässä on niinku nostolle tämä letto ja tää on sille hydrobalance kevennykselle. Ja tässä on sitten tuolle työlevyen sääjölle ja tuolle, että sitä pystyy taittaa aisanmukaisesti. Tää oli pakettiin kasattu, koska nämä pultit oli irti. Tämän sai tätä vaste ja sitten sylinteri oli irti, niin sen sai niinku näin päin koko aisan. Kasattiin siinä kuorma-auto sen toi. Oltais muuten itse haettu, jos ei olisi saanut, koska kiire oli kova. Sisältä tää on heinässä. Terät me vaihdettiin tähän uudet, kun saatiin kaupan päälle. Oli vähän reunaterät muljuuntunut. Niin oli ja tässä on nuo metalliset murskaisormet ja tuolla ylällä tuo kampa. Tää olevina ainakin mitä isä puheli, niin heittää paremmin hujahaja ja murskaa paremmin kuin tuo tarppi vanha, onhan sillä kyllä ajettukin. Mutta tuon murskaimenhan ideana, kun tää on niinku niitto murskaa, niin se vähän halkaisoo heinää, että se kuivas paremmin. Ja tuota, tämä kyllä hyvin hujahaja heittää ne karhelle. Karropellit saa säädettyä tuosta ja tämänpuolimmainen pelti oli kurtus. On se vieläkin ehkä aavistuksen, mutta eipä juurikaan. Menkööt noin ja kevennyksen paine. Joku sanoo, että jos on oikein kivikkoa ja kannikkoa, että varmasti pomppaa, niin yli 100 pitää olla. Ihan saa ja saan 30 väliin. Ja meillä on tuota niin se vähän yli 100 siinä ja semmonen työkalulaatikko täältä löytyy, että tuota teriä siellä vanhoja. Tämmönen epeli tuli sitten laitettua, että tuota isän niittokone kuumennut vähän loppu sitten. Mutta tämmönen perussiisti kone on sitten, etteikä ole mistään ruostunutkaan tai maalia lohkeillut. Valotkin löytyy. Mulla ei ole raktorissa ne nyt päällä. Polttimoita muutama joutui vaihtamaan. On tosiaan niin paljon pitkä akseli, että sitä ei saa kormikkiin, mutta keksitään siihen jotain syyssä olle. Tähän hätään nyt ei pitää ehitty. Tonnin perällä pyörii sen. Tähän meillä on 9500 kierrosta karkeasti tuote. Hyvin pelaa.